Arvoisa puhemies, komissaari, kilpailukyvyn vahvistaminen on Euroopan unionin seuraavan kauden kaikkein tärkein teema. Kansainvälisten jännitteiden kasvu, sota on nostanut geotalouden merkitystä ja meneillään on uudenlainen maailman talouden blokkiutuminen. Euroopan on vahvistettava omaa toimintakykyään sekä taloudessa ja turvallisuudessa ja vähennettävä riskipitoisia riippuvuuksiaan. Meidän on luotava Eurooppaa, joka houkuttelee innovoimaan ja investoimaan Euroopassa. Tiedämme, että tällä hetkellä me emme pärjää tässä kilpailussa riittävän hyvin. Meidän on kevennettävä yritysten hallinnollista taakkaa. Meidän on nopeutettava lupaprosesseja, jotta saamme investointeja liikkeelle. Meidän on varmistettava, että hyvät hankkeet saavat Euroopassa kilpailukykyisen tehokkaan rahoituksen ilman, että samaan aikaan rikomme sisämarkkinoita. Ja ennen kaikkea meidän on varmistettava osaavan työvoiman saanti myös tulevaisuudessa.